Täällä on kyselty siitä, että näinä päivinä, että kuka uskoo painettuun kirjaan, koskoo sähkökirjaan. Mä uskon molempiin kirjoihin, ehdottomasti. Ja siihen, että lukijakunnat keskustelee keskenään tuolla Facebookissa, vaikka sitä tyrvää ryhmässä tai vanhaa tyrvää ryhmässä esimerkiksi ja monissa muissa paikoissa. Ja moni myöskin julkaisee tekstejänsä ennen kuin ne päätyy paperikirjan muotoon vaikkapa, tai vaikka ne koskaan päätyisikään, niin julkaisee internetissä. Ja näin on muun muassa tehnyt Arno Forsius, professori, lääketieteen historioitsija, jolla on aivan uskomattoman laaja kirjoitusten valikoima, joukko, jota on kerrytetty vuosien ja vuosikymmentenkin aikana. Niin hänellä on tällaiset kotisivut olemassa, mitä rohkaisen, yllytän käymään katsomassa, lueskelemassa. Sieltä myöskin mä hänet aikanaan niin kuin löysin, luin niitä juttuja ja opin sieltä, että Arno Forsius on ollut Kiikan kunnan lääkärinä 50-luvulla aloittanut siellä oman lääkäriuransa. Ja nyt tuli se sopiva kesä, sopiva aika kutsua hänet puhumaan tästä omasta uran alkutaipaleestaan, siitä, että minkälaista väkeä siellä Kiikassa ja Tyrväällä oli nuoren lääkärin näkökulmasta 50-luvulla. Arno Forsius, olkaa hyvä. Aloitetaan nyt sitten näitä muistoja Kiikasta noin 60 vuotta sitten. Lääkäriksi valmistuessani olin päättänyt lähteä kunnanlääkäriksi saadakseni käytännön kokemuksia ihmisten omassa elinympäristössä. Sen jälkeen olin ajatellut erikoistua lastenlääkäriksi, sillä olin aina viihtynyt hyvin lasten parissa. No niin, valmistumisen jälkeen aloin hakea kunnanlääkärivirkoja, joita oli jatkuvasti avoinna. 5 eri kuntaan lähettämäni hakupaperit tuottivat sikäli hyvän tuloksen, että minut valittiin 3 kuntaan. Lopuksi päätin valita eteläisimmän ja pienimmän, eli Kiikan. Siellä ei ollut sairaalaa ja halusin nimenomaan sellaisen kunnan hoitaakseni, jossa ei ollut tämä työ liian raskasta, koska sen jo voin tietää etukäteen, että se tulee olemaan yleensä ympäri vuorokautista. Kiikan kunnanlääkärin vastaanottotiloissa oli pelkät seinät, niin kuin on tapana sanoa. Siitä syystä oli ennen lähtöä hankittava tutkimusvälineet, kirjoituspöydät ja tuolit, potilastuoli, tutkimuspöytä askelmineen sekä kuuma ilmakaappi steriloimista varten. Kalusteet kunta osti sitten itselleen pois lähtiessämme. Toinen tyttäremme syntyi 30.8.54 kätilöopistolla, joten vaimoni joutui jäämään hänen kanssaan vielä viikoksi Helsinkiin. Minun ja vanhemman tyttären sekä vaimoni äidin muutto tapahtui seuraavana päivänä, eli 31.8. Kiitolinjassa lähetetyt huonekalut tulivat ajoissa perille ja tavarat kannettiin sisään etukäteen katsottuihin paikkoihin. Vastaanottohuonekin saatiin kalustetuksi niin, että saatoin aloittaa vastaanoton seuraavana aamuna 1.9.54 klo 9. Kiikka oli hieman yli 4000 asukkaan kunta Hämeen ja Satakunnan rajamailla Tampereen ja Porin välisen rautatien puolivälissä, lähellä Vammalan kauppalaa, siis nykyistä Sastalaman kaupunkia. Terveystalon, kunnanlääkärin ja apteekin kunta oli saanut vuonna 1949. Kiikan kirkonkylän seutu oli enimmäkseen kunnan läpivirtaavan Kokemäen joen laakeaa laaksoa ja korkeampia mäkiä tuli vastaan enimmäkseen vain kunnan pohjoislaidalla Kiikoisiin vievän tien varrella.
Kiika kuului silloin Turun ja Porin lääniin, mutta käytännön yhteydet suuntautuivat siitä huolimatta enimmäkseen Hämeenläänin puolelle ja Tampereelle. Uusmaalaisesta kiikkalaiset vaikuttivat jäyhiltä satakuntalaisilta. Kesti aikansa ennen kuin perehtyi asukkaiden ajatusmaailmaan, murteeseen ja sanojen käsitesisältöön. Suurin kiitos lääkärille oli, kun potilas kertoi taudistaan. Ei se nyt huonompikaan ole. Kuolleesta oli tapana sanoa, että se on nyt ihan terve. Karjalaisia, jotka olivat kanta-asukkaita selvästi vilkkaampia, oli kunnassa aika vähän. Kunnanlääkärin asunto oli terveystalossa, joka sijaitsi aukealla pellolla noin puolen kilometrin päässä kirkosta Rautatien ja Kokemäenjoen välisellä alueella, maantiesillalle johtavan tien varrella. Talo oli rakennettu 5 vuotta aikaisemmin Ruotsin avun ja Mannerheimin lastensuojeluliiton turvin. Terveystaloon kuului 2 pihan toisistaan erottamaa 2-kerroksista siipeä. Maantienpuoleisessa siivessä oli kunnanlääkärin ja hammaslääkärin asunnot. Toisessa siivessä olivat neuvola ja hammaslääkärin vastaanotto sekä terveyssisaren kätilön, kunnansihteerin ja talonmiehen asunnot. Molempien siipien välisessä yhdysosassa oli lääkärin vastaanottotilat. Koska kunnan hammaslääkäri ei asunut terveystalossa, sai lääkäri käyttöönsä myöskin tälle varatun asunnon. Yhdistetyn asunnon pinta-ala oli lähes 200 neliömetriä ja siten se oli meille aivan liian suuri. Talossa oli keskuslämmitys ja vesijohdot, mutta suoraan Kokemäen joista otettu vesi oli sameaa ja ruskeaa. Terveystalon kaivo oli rakennettu läheiselle pellolle ja juuri kaivon kohdalta kulki naapurissa olevasta meijeristä virtaava likaoja, joten kaivovettä ei voinut käyttää lainkaan. Vesijohdosta tuleva vesi ei soveltunut esimerkiksi steriloimiseen, sillä siitä saostui keittäessä himmeän suolakerrosinstrumenttien pintaan. Ensimmäinen tehtävä oli järjestää talousveden saanti, jota alettiin päivittäin tuoda maitohinkillä meijeristä hevosella asuntomme rapulle. Terveystalon ympäristön heiniä kävi niittämässä Valliini, kunnan originelli, ja sanaa valmis kylähullu tai koiranleuka, jonka tekemisistä ja sanomisista kierteli seudulla lukemattomia kaskuja ja tarinoita. Kerrottakoon tässä niistä pari, jotka kuvaavat hänen puheittensa yllätyksellisiä käänteitä. Valliin oli jäänyt hiljattain leskeksi vaimon kuoltua sairaalassa. Hän oli ollut erässä talossa porsaita teurastamassa ja kun toimituksen päätyttyä kysyttiin maksua, oli vastaus. Kun Tampereen yleisessä sairaalassa muijan tappoi, niin se maksoi 6 sattoa, mutta porsaat olisi vain 3 sattoa. Talan isäntä, eräs pitäjän varakkaimmista, kuului Hykkelän kunnalliskodin eli vaivastalon johtokuntaan ja ajeli hevosilla sinne asioimaan. Valliini oli niittämässä ojanpenkkoja ja kysyi tallan isännältä, mihin menet? Isäntä vastasi Hykköillä. Silloin Valliini kysyi, kukas tuo hevoses pois? Kun Valliini oli terveystalolla heiniä niittämässä, niin vaimoni kutsui hänet kahville. Oli leivottu pullaa ja ostettu kääretorttua. Kahvipöydässä vieras ilmoitti, ettei hän syö muuta kuin hapantaruisleipää. Onneksi sitäkin oli talossa niin, että kahvit saatiin nautittua. Kunnanlääkärin työ ja hänen perheensä elämä nivoutuivat erottamattomasti kuntalaisten elämään. Tapahtuihan kunnanlääkärin vastaanottotyö täällä, kuten yleensäkin hänen asuntonsa yhteydessä, jolloin työ muodostui myös vaimoni tehtäväksi. Vaimoni saapui vastasyntyneen toisen tyttäremme kanssa uuteen Kiikan kotiimme viikkoa työni alkamisen jälkeen. Meillä oli kaikilla kädet täynnä työtä kodin järjestämisen ja lastenhoidon vuoksi. Kiireiltään vaimoni ei myöskään päässyt liikkumaan ja näyttäytymään kylällä. Pari viikkoa tulon jälkeen ilmaantui vastaanotollinen Maria Lampainen, iäkäs karjalaisemäntä, jolla ei ollut mitään sairausasiaa. Uteliaisuus vain oli pannut hänet liikkeelle. Mahtaakohan se liekär olla naimisissa lainkaan, kun ei ole vielä ilmaantunut verhoja akkunoihin?
Maria Lampaisesta tuli koko perheemme hyvä ystävä ja kerran viikossa parissa hän tuli säännöllisesti meille seurustelemaan vaimoni ja kotiväen kanssa. Vastaanotolla hän ei ensimmäisen kerran jälkeen enää käynyt. Hän sanoikin, minä ain rukoit Jumalaa, että hän antaisi minun kuolla luonnollisen kuolema ilman lääkäriappua. Toinen tyttäremme, joka oli syntynyt juuri ennen muuttoa, me kastettiin vasta 5 kuukauden ikäisenä, kun emme mitenkään saaneet aikaisemmin sovitetuksi kummien ja muiden vieraiden tuloa luoksemme. Äitini Saara Forsius oli valittu kansanedustajaksi ja osasyynä vaalimenestykseen oli kuuluisan pankkirosvon Heino Hilarius Sorjosen tulokseton ryöstöyritys Vihdin säästöpankissa tammikuussa 1954. Kylällä jo kuulemma puheltiin, että kunnanlääkärillä on kastamaton lapsi kotona. Ristiäiset pidettiin kuitenkin lopulta vuoden 1955 alussa loppiaisena. Terveystalon ympäristö oli jäänyt kovin ankeaksi. Siinä ei ollut vielä juuri minkäänlaisia istutuksia eikä lasten leikkipaikkaa. Saimme pihalle jonkin ajan kuluttua sentään hiekkakasan, jota vanhempi tyttäremme oli kovin toivonut. Kesällä 1955 hankittiin pihalle lapsia varten leikkimökki. Koska emme aikoneet jäädä kiikkaan pysyvästi, päätettiin leikkimökki valmistaa koottavista osista. Sen suunnitteli kunnan rakennusmestari ja rakensi Lähikylässä asuva puuseppä. Leikkimökki onkin nykyään Vihdissä ja sen käyttäjiä ovat perhekuntamme 4. polveen kuuluvat lapset. Vähitellen tutustuimme paikkakunnan asukkaisiin ja heidän perheisiinsä ja pian tuli kutsuja kylään ja perhejuhliin Liiankin kanssa. Yritimme osallistua tilaisuuksiin mahdollisuuksien mukaan. Häät ja syntymäpäivät olivat suuria, tuntikausia kestäviä juhlia, joissa tarvittiin paljon ruokia sekä kahvia ja mantaleja kastamista, eli kahvileipää. Paikkakunnan erikoisuus oli kutujuusto, sillä vuohienpito oli varsin yleistä niin isoissa kuin pienissäkin taloissa. Kiikassa ollessa me alettiin kuntaan suunnitella yhteiskoulua. Perustava kokous meni loputtomaksi jahkailuksi ja hankkeen kalleuden ihmettelyksi. Lopulta käytin puheenvuoron, jossa totesin, että ellei koulua nyt perusteta, ei siitä näytä tulevan koskaan mitään. Sen jälkeen jahkailu päättyi ja saatiin aikaan myönteinen päätös. Vaimoni kolmannen raskauden laskettu aika oli lokakuun lopulla 1956. Kun synnytyspoltot alkoivat, soitin Vammalan seudun sairaalan lääkärille Carlo J. Melartinille. Kerroin tilanteen ja kysyin häneltä, voinko tuoda vaimoni sinne synnyttämään. Hän sanoi, tietenkin voit tuoda, mutta tule sitten kanssa itse hoitamaan hänet. Koska oli sunnuntaipäivään, pääsin hyvin lähtemään mukaan. Perille tultua me ryhdyin kätilön kanssa selvittämään tilannetta. Olin ollut mukana vaimoni molemmissa aikaisemmissa synnytyksissä ja sitä paitsi olin ollut 1 kuukauden työssä kätilöopistolla. Kaikki meni hyvin ja vaimoni synnytti reippaasti kolmannen lapsemme, tällä kerralla pojan. Kiikan kirkonkylässä asui sattumalta meille Vihdin ajoilta tuttu nuori pari kahden tyttärensä kanssa ja heille syntyi Kiikassa ollessamme 3. tytär, josta tuli kummilapsemme ja vaimoni Kaima. 17-vuotias tyttöserkkuni lukiolainen oli suorastaan hurmioitunut siitä, että hänen serkkunsa oli kunnanlääkärinä runoilija Kaarlo Sarkian kotipitäjässä. Kutsuimme kesällä 1955 vieraaksemme hänet ja 3 muuta oppikouluikäistä tyttöserkkuani, jotka viettivät meillä vaimoni hoivissa ikimuistoisen viikon. Sen aikana tapasimme Sarkian opettajan Taavi Kannarin ja kävimme hänen johdollaan Kirkonkylän vanhalla kansakoululla, jota Sarkia oli käynyt Kiikassa asuessaan, ja samoin myös Sarkian vaatimattomassa lapsuuden ajan kotimökissä. Sitten mennään vähän lääkärin työhön. Vastaanottohuone oli varsin pieni, noin 12 neliömetriä, ja sen ovien sijainti vaikeutti kalustamista. Varsinkin tutkimuspöydän sijoittaminen siten, että voi työskennellä sen molemmilta sivuilta, tuotti hankaluuksia. Kirjoituspöydän yläpuolelle kiinnitettiin kirjahylly tärkeimpiä käsikirjoja varten ja yhdelle seinälle sijoitettiin instrumenttien ja tarvikkeiden sterilointia varten kuuma ilmakaappi.
Vastaanottohuoneessa oli onneksi tilava komero, jossa voi säilyttää instrumentit ja lääkkeet. Odotushuone oli kooltaan vain 8 neliömetriä. Sen kalustuksena oli 2 penkkiä ja pöytä niiden välissä. Käynti pihalta odotushuoneeseen muodosti suorakulmaisen mutkan, jonka vuoksi sinne oli mahdotonta kuljettaa potilasta paareilla ovesta, ja samanlainen jyrkkä mutka oli asuntoon johtavassa porraskäytävässä. Siitä syystä sepelvaltimotukokseen sairastunut potilas oli kerran nostettava pihalla odottamaan sairaankuljetusautoa vastaanottohuoneen ikkunan kautta. Röntgen läpivalaisukone oli sijoitettu alun perin neuvolaan, johon oli kuljettava ulkokautta pihan läpi, ja sen vuoksi potilaan oli läpivalaisun vuoksi pukeuduttava välillä ylimääräinen kerta, ja lääkärinkin oli pakkasilla vedettävä ylleen päällystakki. Koska vastaanottohuoneen seinän takana oli kotiapulaisen huone, sijoitettiin läpivalaisukone sinne ja huoneiden välille puhkaistiin ovi. Kotiapulainen voitiin sijoittaa asumaan kunnanlääkärin käytössä aikaisemmin olleeseen hammaslääkärin asuntoon, ja näin saatiin läpivalaisun suorittaminen paljon käytännöllisemmäksi. Kiikkalainen suhtautui uusiin ihmisiin varautuneesti ja tutustuminen tapahtui hitaasti. Ensimmäisenä viikkoina vastaanotolleni tuli potilaita vain satunnaisesti, joukossa joitakin tautiensa arvuuttajia. Alussa tosin tultiin myöskin kokeilemaan pirtulapun saantia. Siihen aikaan oli yleisesti hyväksyttynä käytäntönä, että lääkäri sai kirjoittaa kuukaudessa 30 spri-reseptiä, eli yhden päivää kohden. Varmuuden vuoksi asiasta kiinnostuneet pyrkivät vastaanotolle erityisesti alkukuusta, sillä kokemus oli osoittanut, että kiintiö oli usein tullut täyteen jo ensimmäisen viikon aikana. Kun pirtulappuja ei hellinnyt, jäi odotushuone lähes tyhjäksi. Olisi voinut sanoa kuuluisan englantilaisen lääkärin Arthur Conan Doylen tavoin, että vastaanotolla oli 2 odotushuonetta, toinen potilaille ja toinen lääkärille, joka odotti potilaita. Doyle alkoi odottaessaan kirjoittaa tarinoita kuuluisasta salapoliisista Sherlock Holmesista, mutta minä aloin puhelinta päivystäessäni lukea maailmankirjallisuuden mestariteoksia, joita oli onneksi saatavissa Tyrvään kirjakaupan monipuolisen kellarivarastohyllyiltä. Vastaanottoa pidettiin aluksi joka arkipäivä kello 9-13 ja sopimuksen mukaan muulloinkin. Kesken vastaanoton kävin kiireesti ruokailemassa. Lauantain vastaanottojen poisjättäminen herätti hieman murinaa, mutta päivä soveltui parhaiten neuvoloiden, koulutarkastusten ja rokotusten pitämiseen. Yleensä kuntalaiset noudattivat hyvin vastaanottoaikoja, mutta poikkeuksiakin oli usein. Aluksi kieltämättä kismitti, kun väkeä ajoi linja-autolla vammallaan lääkäriin. Joidenkin viikkojen jälkeen tilanne alkoi muuttua. Kuntalaiset tutustuivat lääkäriinsä vähitellen sairaskäynnillä, neuvoloissa ja koulutarkastuksissa. Ja muutaman kuukauden kuluttua vastaanoton pulmat olivat muuttaneet luonnettaan. Pieni odotushuone ei tahtunut enää riittää. Kirkonkylään tuli aamupäivällä kello 9.30 aikoihin Keikyön, Kiikoista ja Vammalan suunnilta 3 linja-autoa. Linja-autojen pysähdyttyä emännät keräsivät helmansa ja kiirehtivät juoksujalkaa vastaanotolle vajaan 1,5 kilometrin matkan päästäkseen odotushuoneeseen ensimmäisenä ja turvatakseen kotimatkansa seuraavalla linja-autolla. Sydänsairaat olivat vastaanotolle tullessa toisinaan henkihieverissä kiiruhtamisen seurauksena. Ongelma oli ratkaistavissa vain järjestelmän ajanvaraus. Kunnan isännät suhtautuivat torjuvasti asiaan ja pelkäsivät, että nyt vieraskuntalaiset vievät kaikki ajat ja oman kunnan asukkaat jäävät ilman hoitoa. Selitin, että tarkoitus on juuri päinvastainen. Vieraskuntalaisille annetaan aikoja vasta 2 viikon päähän ja oman kunnan asukkaat ovat etuoikeutettuja. Ajavaraus järjestettiin ja muutaman viikon kuluttua kaikki olivat tyytyväisiä. Kenenkään ei enää tarvinnut juosta linja-autolta vastaanotolle. Ja jokainen tiesi etukäteen varmasti, millä linja-autolla hän pääsee takaisin kotiin. Koska kunnan palkkaamaa vastaanottoapulaista ei ollut, toimi vaimoni vastaanoton siivoojana, pyykinpesijänä ja silittäjänä, instrumenttien huoltajana ja sekä sidetarpeiden tekijänä ja niiden steriloijana. Kertakäyttövälineitä ei ollut ja vastaanottotyö venyessä kokopäiväiseksi jouduttiin huoltotyötä tekemään paljon ja usein myöhään iltaisin.
Ollessani toisinaan yhtäjaksoisesti monia tunteja sairaskäynnillä tai koulu- ja neuvolakierroksilla vaimoni joutui parhaan taitonsa mukaan vastaamaan puhelimeen ja huolehtimaan vastaanotolle pyrkivien neuvonnasta. Suurena apuna kunnanlääkärille olivat kunnan kätilö ja terveyssisar, terveystalossa asuvat sisarukset. He huolehtivat omista neuvolavastaanotostaan ja olivat kunnanlääkärin avustajina neuvoloissa, koulutarkastuksissa ja rokotustilaisuuksissa. Terveyssisar toimi myös kouluhoitajana. Kumpikin teki tarvittaessa kotikäyntejä polkupyörällä. Vuoden 1955 alusta kunnanlääkäri voi käyttää myös seurakuntasisarin apua kotisairaanhoidossa. Kunnanlääkäri tutustui sairaskäyntiensä johdosta myös naapurikuntien kotisairaanhoitajiin. Kiikosten seurakunnan diakonissa oli hankkinut ajokortin ja auton vasta vanhemmalla iällä. Auton ajo ei sujunut aluksi vaikeuksia ja pikkukolareita sattui silloin tällöin. Diakonissa valitteli seurakunnan kirkkoherralle, että Jumala ei ollut rukouksista huolimatta antanut hänelle suojelustaan. Siihen kirkkoherra totesi: kun Jumala on sallinut keksiä auton, niin kyllä hän on silloin tarkoittanut, että rattia ja jarruja myös käytetään. Apteekkari, jota kävin tapaamassa pian Kiikkaan tulloni jälkeen, toivotti minut tervetulleeksi kuntaan. Hän ilmaisi heti, että asukkaat antavat erityistä arvoa sellaiselle lääkärille, joka määrää kalliita lääkkeitä. Apteekkari piti myös hieman korkeampaa taksaa kuin Vammalan apteekki, mistä syystä asukkaat närkästyneenä kävivät hakemassa lääkkeitä Vammalasta. Sairaskäynnit olivat yleisiä. Huonojen liikenneyhteyksien ja kulkuneuvojen vuoksi oli mukavampaa pyytää lääkäri kotiin. Sairaskäynti oli lähes päivittäin ja joinakin päivinä niitä voi olla lähemmäs kymmenkunta. Jos ne sattuivat hankalasti eri puolille pitäjää, saattoi niihin kulua aikaa 6 tuntia ja enemmänkin. Oman kunnan lisäksi saattoi tulla päivystysluonteisia käyntejä myös naapurikuntiin, Keikyään, Kiikoisiin, Tyrväälle, Huittisiin ja jopa Lavialle asti, jos niiden kunnanlääkärit olivat tavoittamattomissa. Sairaskäyntien ohjelmaan kuului välttämättömänä pahana kahvitarjoilu. Siitä kieltäytyminen katsottiin suorastaan emäntiä loukkaavaksi. Lääkäri sai sairasmatkoilla kuppinsa monenlaista kahvia, väkevää ja laihaa, joskus sikurilla lisättyä tai suolalla maustettua. Kahvileipänä eli kastamisena oli tavallisesti makeapullaa ja pikkuleipiä. Jossain paikassa sentään tarjottiin ruokaleipää ja kutujuusta ja muuta suolasta, mikä tuntui oikein mukavalta. Isojen talojen itsetietoisesti isännät soittelivat, tilattaisiin lääkäri kotiin. Jos lääkäri yritti kysellä vaivan laatua ja saada potilaan tulemaan vastaanotolla, oli vastauksena, se on parempi kuin lääkäri tulee nyt vaan. Erään kerran ajettiin ajo-ohjeeksi, ja se on Huittisten rajalta ensimmäinen talo oikealla puolella. Poikkesin 3 väärään talon rajan jälkeen, vasta 4. oli oikea. Perille tultuani moitin ajo-ohjeita huonoiksi ja sanoin, että matkan varrella oli jo monta taloa ennen tätä. Vastaus kuului: tämä on ensimmäinen talo, ne muut on mökkiä. Takkuisella ja harjaamattomalla hevosella tehdyn rekimatkan jälkeen päällystakki muistutti usein enemmän turkkia. Joskus jouduttiin reillä ajamaan metsätaipaleita täysin umpilumessa ja kerran reki lensi jonkun kannon päältä ympäri ja lääkäri löysi itsensä syvästä hangesta, onneksi vahingoittumattomana. Teiden auraaminen talvella tapahtui varsin verkkaisesti ja muutaman kerran tuisku oli tukkinut tiet niin, että ojanpenkat olivat vaivoin nähtävissä. Eräällä matkalla taksi ajoi ojaan ja autoa sieltä ylös työntäessä, niin sain iskiasvaivan, joka on vieläkin kiusanani. Sairaskäyntien aikana tiedotusjärjestelmä toimi seuraavasti. Vaimoni ilmoitti tiedot avun tarpeesta tai uuden sairaskäynnin osoitteesta taksiautoilijan vaimolle. Hän puolestaan soitti taloon, jossa oltiin sairaskäynnillä, tai johonkin tien varrella olevaan taloon, josta viesti saatiin perille pysäyttämällä taksimatkalla seuraavaan paikkaan. Potilaiden tutkimiseen liittyy myöskin erilaisia vaikeuksia.
Eräs mies valitti vastaanotolla ankaria ilmavaivoja ja koetin selvittää vaivan laatua ja kysyin, että ovatko ulosteet olleet kovin pahahajuisia. Mies vastasi, eihän se koskaan ole hyvältä haissu, mutta kyllä tämän ketun tappas melko pitkältä matkalta. Kun sitten kysyin, että onko ulostus niin kuohkea, että se jäisi kellumaan veden pinnalle, mies vastasi, että soattasi siinä jonnia aikaa soutoa. Toisen miespotilaan kohdalla yritin päästä selville mahdollisesta suoliston verenvuodosta ja kyselin ulosteen väriä. Hänen vastauksensa oli, ei sitä voi meillä maalla tietää, kun on niin syvät ja pimiät paikat. Erään miespotilaan röntgenkuvien välistä löytyi paperilapulle lyijykynällä kirjoitettu viesti. Tehkää hänestä vielä mies minulle, toivoo Kerttu. Kaikesta päätelehoito oli hyvin onnistunut, sillä miehen tullessa seuraavan kerran vastaanotolla oli uusittavien reseptin välissä lappu. Kiitos teille hänestä, Kerttu. Lauantai-aamut ja sunnuntait olivat kunnanlääkärin ainoat vapaa-ajat. Varhain eräänä lauantai-aamuna heti Syrjäkylän puhelinkeskustelun avauduttua kello 7 tuli seuraava puhelu. Muistaako lääkäri, kun minä olin eilen siellä vastaanotolla ja sitä ihottumaa näyttämässä, ja kun minä en muistanut silloin kysyä, että saanko minä mennä saunaan sen ihottuman kanssa, kun on niin iso sauna, että pitäisi panna lämpiämme jo aamusta, jos minä päästä illalla kylpemään, niin että saanko minä mennä sinne saunaan. Sunnuntaina aamulla kello 9 jälkeen soi vastaanoton ovikello pitkään ja vaativasti. Lähdin avaamaan ovea hieman harmissani aamu häiriintymisestä. Oven takana seisoi Peräkylästä kotosi oleva emäntä, varsin hyväkuntoisen näköisenä. Sukeutui seuraavallainen keskustelu. Minkälaista asiaa emänällä olisi? Tulin tässä kirkkoon ja poikkesin samalla lääkäriin. Mikä he emäntää sitten vaivaa? Yskä. Mitenköhän kauan emänällä on sitä yskää ollut, kun nyt piti sunnuntaamuna tulla siihen apua hakemaan? Minä olen yskinyt koko ikäni ja lujasti. Silloin alkoi minuakin jo tilanne huvittaa ja emäntä sai yskänsä lääkkeet pyhäpäivästä huolimatta. Kansa luotti jatkuvasti myös kansanparantajiin ja puoskareihin, joista seudulla kuuluisin oli Tyrväämanta tai silloin todellisuudessa jo hänen tyttärensä. Kerran jouduin sairaskäynnille taloon, jossa oli hyvin heikkokuntoinen tuberkuloosia sairastava nainen. Kun ihmettelin, ettei häntä ole aikaisemmin saatu lääkäriin, ilmoitettiin potilaan heikkouden olleen syynä siihen. Kuitenkin kävi ilmi, että häneltä ainakin kahdesti käytetty hoidossa Tyrväällä kansanparastajan luona monta kertaa pitemmän matkan päässä. Kerran minut soitettiin iltapäivällä kiireellisesti erääseen maataloon. Soittajana oli hätääntynyt emäntä, joka kertoi miehensä kasvojen turvoneen äkillisesti. Paikalle ehdittyäni saatoin todeta isännän vasemman leukaperän olevan todellakin selvästi paisuksissa. Syynä siihen oli leuan alus sylkirauhasen äkillinen turpaaminen. Kurkistus potilaan kielen alle osoitti, että sylkirauhasen tiehyön aukossa oli vieras esine, kiilamainen mantelin palanen. Kun poistin sen, alkoi sylkeä virrata suuhun ja turvotus laski silmin nähden. Emännän suuri hätä aiheutui siitä, että hän oli pariskunnan kahvipöydässä istuessa antanut melkoisen korvapuustin miehelleen sopimattomien puheiden johdosta. Juuri siinä tilanteessa tapahtui sylkitiehyen kiilautuminen kuvaituun seurauksiin, mikä tietenkin oli syynä emännän tavattomaan hätään ja syyllisyyden tuntoon. Eräänä sunnuntai-iltana sain hälytyksen sairaskäynnille. Soittaja ilmoitti, että hän on käynyt juuri naapurissa ja että siellä on mies niin valtavasti turvoksissa, että lääkärin on nyt tultava sinne. Perille päästyäni saatoin vain todeta, että tuvan sängyssä makasi mies muuten terveenä, mutta tavattomasti lihonneena. Taustaa selviteltäessä saatiin sairaalta itseltään kuulla seuraava selitys. Vuosi sitten kävin lääkärissä ahdistuksen takia ja lääkäri epäili sydänvikaa ja käski välttää kaikkea tarpeetonta liikuntaa. Enkä minä sen jälkeen olekaan liikkunut muuta kuin vuoteesta ruokapöytä ja takaisin. Hän oli ottanut ohjeet kirjaimellisesti.
Eräs entinen virkamies, talousneuvos, tunnettiin kunnassa varsin kitsaana miehenä. Hänelle oli kehittynyt sydämen toiminnanvajavuus ja jalat olivat turvoksissa voimakkaasti ylös asti. Kävin sairaskäynnillä hänen luonaan ja annoin lihakseen virtsan eritystä lisäävää lääkettä. Siihen aikaan ei vielä tabletteja ollut. Seuraavana päivänä potilas soitti ja ihmetteli pistoksen voimakkuutta, sillä virtsa oli jo tullut kokonainen ämpärillinen. Tauti ja ehkäpä hoitokin olivat vieneet potilaan melko hontoloksi. Kun meille tuli puuseppä leikkimökkiä rakentamaan, totesi hän matkan varrella potilaan talonsa pihalla nähtyään. Kyllä oli mennyt ukko huonoon kuntoon. Varmaan on taas paastonnut 2 viikkoa, kun huomenna on Haukan isännän 50-vuotispäivät. Kerran minut pyydettiin syrjäkylille sairaskäynnille taloon, jossa emännän löi selkä kovasti kipeänä. Perille tullessa saatoin havaita, että selkäkipu ei mitenkään olisi vaatinut sairaskäyntiä illan suussa. Syy selvisi kuitenkin kohta. Talossa oli samanaikaisesti käynnillä eläinlääkäri. Emäntä oli valittanut selkäkipua jo pitkään, mutta isäntä ei ollut kallistanut korvaansa emännän valitukselle. Kun talon paras lehmä nyt oli sairastunut, kutsui isäntä eläinlääkärin paikalle välittömästi. Siitä syystä myös emäntä oli soittanut saman tien kunnanlääkärin taloon. Tuli sitten maksujen aika ja emäntä saattoi sanoa vahingoniloisena isännälle, katos nyt, minä pääsin vähemmälläkin kuin se sinun lehmäs. Olin siis alun perin päättänyt toimia kunnanlääkäri vain jonkin aikaa kokemuksia hankkimassa ja parin vuoden jälkeen oli alettava katsella mahdollisuuksia erikoistumiseen. Kuten mainitsin, olin aikaisemmin ajatellut erikoistua lastenlääkäriksi, mutta kunnanlääkärinä ollessa kävi kuitenkin jo selväksi, että pienten lasten hoitaminen ja yhteistyö vanhempien kanssa oli joskus varsin rasittavaa. Sen vuoksi päätin hakeutua sisätautien erikoisalalle. Erikoistumispaikkoja oli varsin vähän ja aikaisemmin Helsingissä asunneena ajoin hakeutua sinne. Ystävämme olivat yllyttämässä meitä pikimmiten ratkaisun tekemiseen. He olivat sitä mieltä, että jos ratkaisua ei tässä vaiheessa tule tehdyksi, jää loppujakseen kunnanlääkäriksi. Hain Malmin sairaalan sisätautiosaston apulaislääkärin virkaa ja minut valittiin siihen 16.5.1957 alkaen. Ystävistä eroaminen on ollut minulla aina murhetta ja kyyneliä aiheuttava asia. Niin oli Kiikasta lähtökin. Kunta ja kuntalaiset järjestivät juhlallisen läksiäistilaisuuden, jossa pidettiin puheita ja laulettiin ja annettiin lahjaksi kolmiharrainen hopeinen kynttiläjalka ja kiikkalainen karvalankamatto. Lähtöpäivänä ilmaantuivat saattajiksi ystävät, terveystalon väki ja Maria Lampainen, joka toi meille vielä rukkinsa. Naapurissa asuva lastemme leikkitoveri oli järjestänyt kaikki nukkensa kotinsa ikkunaan katsomaan meidän lähtöämme ja vilkutti ohjaajassamme meille niiden keskeltä. Lämmin kiitos, Arno Forsius. Tämä oli varmasti myöskin paras markkinointipuhe sille hänen sivustolleen, että saa lisää lukijoita. Ja sen löytää aivan sillä, että laittaa hakukoneeseen hakusivustolle hänen nimensä, niin ensimmäisenä tuloksena on tämä sivusto. Eli Arno Forsius.